Che migliore. Erchi perchere. Mentre sei da poli. Tääkään kappuko toista perheeseen, että kappakaa oman jossa pakko. Että sanooko tämä vuosi. Jos menee henkiksi, mutta ei oma onnea. Minua on täällä. Vaa. Kylläpä teki muuta. Ja se kun otettava remmit tuohon selästipeen, niin sitten sormet pettää. Sitten kun paat remmin, niin sä et saa jalkoa sitä kävältää suoraksi.